Otetaan seuraavat puhujat tänne lavalle. Heitä on ihan kaksi kappalein. Miehet Raymondin eli RAY:n asiakaslehden takaa Tero Salonen ja Jesper Vuori, eli toimitustyöstä vastaava Tero ja sitten visuaalisesta ilmeestä vastaava Jesper. Okei, hyvää huomenta. Huomenta. Se, miksi meitä on täällä kaksi, liittyy siihen, että meille design on sisältöä ja sisältö on designia. Ne on meille jopa pyhä liitto. Joo, näin se menee. Ja tässä nyt meidän esityksessä tulee olemaan tosi vähän itse asiassa tällaisia visuaalisia esimerkkejä Raymondista, enemmän näitä meidän niin kuin ajatusmalleja ja miten me ollaan lähdetty toteuttamaan ja miten Raymond on kehittynyt sitten tässä muutaman vuoden aikana tällaisesta perinteisestä lehtimediasta ihan niin kuin kunnon mediakokonaisuudeksi, että nythän me kehitetään nimenomaan näitä digitaalisia versioita ja digitaalista kerrontaa ja keksitään uusia tapoja tavallaan ratkaista asioita. Jos ihan nopeasti käydään läpi, että mitä Raymond on tässä saavuttanut, niin 2012 oli se ensimmäinen niin kuin saldovuosi, niin silloin tuli ihan hyvin palkintoja ja sitten niitä rupesi tulemaan ja nyt se on niin kuin kasvanut tietenkin. Et meille nämä palkinnot sinänsä ei ole mikään lähtökohta tai me niin kuin targetoida niin, että me tehtäisiin niin kuin juria varten näitä, mutta ne on aina hyvä osoitus siitä, että ollaan onnistuttu asioissa, on nämä kansainväliset ja kansalliset palkinnot. Mutta jos mennään Tero ihan tuohon Raymondin syntymään, niin sä varmaan osaat kertoa paremmin siitä, koska mä tulin sitten niinku tavallaan sellaisen niinku, päätöksen jälkeen mukaan, että et kerro vähän. Joo. Syntytarina on vuodelta 2010 syksyllä. Silloin tuli uusi arpajaislaki, joka muutti hieman systeemejä maailmassa. Ja RAY:llä oli tämmöinen voittolehti, joka pölyttyi pelisalien nurkissa jukkapalmujen takana, eikä niitä kukaan lukenut. Se oli varmasti aika kallista sisältömarkkinointia siihen aikaan. Ja siellä oli sitten ideana, että sitä täytyy uudistaa. Ja idea oli myös, että he haluavat uudet tekijät sillä. Mä kävin 4 haastattelukierrosta ja päivän psykologiset testit, jonka jälkeen pääsin toiseksi isäksi. Ja pääsin mukaan kilpailutusvaiheeseen, jossa oli 5 finalistia jäljellä, jossa hankitaan ulkopuolinen yhteistyökumppani. Sitten mä huomasin niistä papereista, että tuolla Jesper Vuori. Loppu on historia. Joo. Siitä se sitten lähti ja tietenkin siinä oli se lähtökohta, oli se niin kuin tarve uudistua ja niin, kerro vähän siitä. Sä oot ehkä parempi kertomaan siitä tarpeesta, tai sä kävit läpi sen jo, että ehkä mennään seuraavaan slaidiin. Se oli lyhykeästi. Toteuttajan löytäminen lähti tietenkin meistä sitten, että me saatiin carte blanche tehdä asioita, ja sen jälkeen me ruvettiin tietenkin tutkimaan näitä meidän omaa infra, tai tämmöistä niin kuin tuttava piiri ja tekijöitä ja niin kuin hyviä tekijöitä, ja kyllähän sieltä löytyi sopivia tyyppejä tähän niin kuin Raymond-projektiin mukaan. Se mikä oli alussa ihan itsestään selvää oli se, että me luodaan jotain kansainvälisestä, tai että se kestää sellaista niin kuin kansainvälistä kilpailua, että me oikeasti tehdään hyvää. Ja me luotettiin myös siihen, että meillä on sekä kokemusta että talenttia tavallaan niin kuin, tehdä kunnianhimoisesti asioita. Se pohjoistähti oli kirkas ja suunta oli aika selkeä siinä, että kansainvälisen laadun tuotantoa me tehdään. Kirsi puhui näistä kausaliteeteistä tuosta aikaisemmin puheenvuorossaan, niin meillä on kyllä ollut koko ajan niin kuin itsestään selvää myös se, että tällainen laadun ja hinnan kausaliteetti, että sellaista ei välttämättä ole, että se on enemmän siitä suunnittelutyöstä ja kristallin kirkkaista ajatuksista ja tosi paljon myös niin kuin rohkeudesta oikeasti vaan diktatorisesti päättää asioita välillä, niin se on kustannustehokasta. Että sellainen, että hyvä olisi aina kallista, niin se on ihan, se, niin se ei ole. Niin mä ehkä lisäisin tuohon vielä, että usein
halvalla tekeminen tulee kalliimmaksi. Kyllä, niin se on. Koska niitä asioita joutuu korjaamaan. Joo. Mutta me luvattiin rohkeasti laatua ja haluttiin maailman huipputasoa, ja siihen ollaan kyllä päästy. Ja yksi sellainen ajatus siinä on koko ajan ollut kans, tämä on mun faijan teesi, eli aina pitää puristaa se viimeinen, tai kun on tehnyt, niin sitten vielä puristaa vielä sen viimeisen niin kuin ekstran siihen, ja sillä oli vähän tämmöinen kliseinen lause, walk the extra mile, mutta se kyllä pitää paikkansa. Et vaikka luulisi, että kaikki on niin kuin valmista ja ajatukset on niin kuin superhyvin ja nyt ollaan valmiita, niin sitten puristetaan vielä sieltä ne niin kuin viimeiset tehot. Koska sehän rupeaa olemaan niin, että kun tässä puhuttiin just niin kuin kaiken niin kuin nopeutumisesta ja että on tosi paljon niin kuin hälinää ja white noisea, niin kyllä se differentoituminen vaatii oikeasti sitten laatua kans. Ja se tulee vaan silloin, kun puristetaan ne viimeiset tehot asioista. Ja ainoastaan siellä marginaalis pärjää, että kaikki sellainen niin kuin mediaanikama on ihan turhaa. Et pitää tehdä todella hyvää laatua nykyään. Tuohon laatuun liittyy myös se, että tavallaan juurikin se, että me rohkeasti jopa itseämme uhmaten luvattiin kansainvälistä tasoa. Eihän kukaan meiltä odottanut, ei RAY:n tasoinen niin kuin firma odota välttämättä kansainvälisen tason julkaisua. Mutta me vaan mentiin sitä kohti. Ja tavallaan niin kuin toivomustalon sisällä oli, että kunhan nyt pääsi sitten edes Suomen tasolla johonkin. Mutta kyllä me niin kuin vaan, meidän kunnianhimo oli aika korkealla. Kyllä, mutta tämä vapauden ja vastuun tasapaino, niin sehän on tosi tärkeä kanssa. Ei vaan tällaisissa projekteissa, vaan organisaatiossa kanssa. Et joskus näkee, että organisaatiossa voidaan huonosti tai jossain tiimeissä, projekteissa voidaan tosi huonosti. Ja se johtuu hirveän usein siitä, että vapauden ja vastuun ikään kuin balanssi ei ole kohdallaan. Ja se, ettei niinku kreditoida ihmisiä ja ihmiset ei pääse niinku tekemään ja sitten kuitenkin niinku väärät ihmiset joutuu niinku vastaamaan toisten tekemisestä ja näin. Et nämä asiat pitää aina saada silleen tosi hyvin kondikseen ja myös ihan silleen niinku sen projektin johdon kohdalta miettiä, että kai nämä on koko ajan niinku balanssissa. Mut tässä projektissa, jos me oltaisiin mokattu alussa, niin sitten tietenkin se olisi ollut ihan tosi paljon kontrolloidumpaa. Mutta nyt meillä on ollut tiettyjä tyyppejä siellä RAY:n puolella, jotka on sitten tavallaan tehnyt sen mahdolliseksi meille, että niin kauan kuin me ei mitään kauheat katastrofeja tuoteta, niin meillä on ollut carte blanche, sen voisi sanoa. Niin. Tuohon vapauteen voisi ehkä sen verran lisätä, että mä en olisi ikinä uskonut, että mä saan noin paljon vapautta RAY:lle. Sitten vielä. Mä en ole missään tavallaan niin kuin mediatoimissa aikoinaan niin nähnyt tuollaista vapauden määrää. Ja se on mahdollistanut ihan älyttömän paljon asioita. Meillä on ollut tavallaan ihan älytön työrauha sen kautta. Ja sitten jos ihan sneak preview-tyyliin, niin tuommoisista pienistä tuloksista, mitä se vapaus toi muossaan, niin meillä on lukijatutkimuksia tehty esimerkiksi 98% lukijoista on sitä mieltä, että toi kohottaa RAY:n imago. 2% on toista mieltä. Eli tavallaan, ja meillä on satoja tuhansia lukijoita. Tämä on niinku se vapauden ja vastuun niinku seurausta kaikki. Joo, ja mä voisin sanoa ihan sama, että tällaisessa, no mulla oli nopea sesuuri tuolla mainosmaailmassa, mutta se, tuun itse niinku tällaisista perinteisistä medioista ja sitten kävin tekemässä vähän mainontaa välillä ja sitten rupesin tekemään tällaista content marketingia. Mutta jos mietitään sitä kontekstia, niin kyllähän tämä on uniikki keissi ollut nämä neljä vuotta, mitä me ollaan tätä nyt tehty, että sellaista vapautta ei harvoin saa, että on tietenkin siitä kiitollinen. Näistä konsulteista ja kaikki tietävistä, niin me laitettiin vähän provosoivisti tuohon kaikki tietävät, mutta silloin kun me rakennettiin tätä konseptia Teron kanssa, niin sitten me laitettiin sitten tällaisen niin kuin analyysin läpi ja sieltä tuli heti tällaisia red flaggeja, että ei missään nimessä pitkiä tekstejä, että kukaan ei lue niitä, että ihan mediatoimistot sanoi tällaista. Me oltiin sitten, onko näin? Ja sitten me tehtiin vain 3 tosi pitkää featurea sinne, että me vaan niin kuin väännettiin lisää siihen, kun se oli jotenkin niin banaali se analyysi. Ja sehän osoittautui, että se oli niin kuin oikea tie kulkea, koska eihän se ole kiinni siitä
siitä tekstien pituudesta tai monimutkaisuudesta, vaan se on kiinni siitä, että miten asioita presentoidaan. Et ihmiset on valmiita kyllä niin kuin kuluttamaan medioita aina, jos ne tietää, mitä sieltä tulee. Et jos se on uutisjuttu, niin silloin ne haluaa nopeasti kuluttaa sitä, tai jos se on lyhyt. Mutta kun se presentaatio mahdollistaa sen, että et ihminen näkee heti, että kuinka paljon mulla menee aikaa tähän, niin sitten se ei ole mikään ongelma. Et joskus tuntuu, että ne on vähän tällaisia naivia ja banaaleja tällaiset suorat niin kuin Excel-taulukoista tai jossain niin kuin lukijatutkimuksista haetut niin kuin datat, että kyllä siinä pitää seurata sellaista fiksumpaa intuitiota sitten, kun rakentaa tällaisia medioita. Tavallaan kaikki ei ole kvantifioitavissa tuolla tavalla. Neipä. Kaikki tietävistä vielä sen verran, että siellähän laukkasi kaiken maailman viestintätoimistoa neuvomassa, miten tehdään oikea oppinen asiakaslehti. Mutta kun me ei haluttu tehdä samanlaista asiakaslehteä kuin on aikoinaan tehty, näin niin me rikottiin ne kaikki säännöt. Ja tavallaan niin kuin ehkä se journalistilehdessä oli hauska juttu, joskus Noora Mattila kirjoitti sen ja omin sanoin kertoi, en tunkenut tätä ajatusta hänen päähänsä, vaan kertoi, että me oltiin puoli vuotta kellarissa Jesperin kanssa ja sitten kun me tulimme sieltä, niin meillä oli konsepti sieltä kellarista. Kyllä se aika lähellä totuutta itse asiassa on. Joo, no puoli vuotta kuulostaa siltä, että me että se olisi kauhean kallista ja näkyyhän me tehtiin kaikkea muutakin siinä, mutta joo, sitä kehitettiin kyllä vähän niin kuin kellarioloissa tavallaan. Media, tuollainen klisee, uudistut tai kuole, tietenkin se on niin, mutta sehän koskee meitä myös niin kuin ihmisinä, että jos me ei uudistuta, niin sitten meille käy tosi hassusti. Voisi sanoa, että tämän projektin tiimoilta, niin no Tero tietää sen paremmin, mutta kyllä organisaatio varmaan on ollut välillä vähän shokissa, että mitä nyt tapahtuu. Mutta se on tietenkin positiivinen asia. No, se on positiivinen asia. Me tuotiin ehkä varmaan uudenlainen työnkulttuuri mukanamme. Yhtäkkiä voitte ehkä kuvitella, niin kuin RAY:n kaltainen firma, joka on 75-80 vuotta vanha. Siellä on tiettyjä toimintatapoja, niin kuin usein isoilla vanhoilla konserneilla on. Me tuotiin ehkä vähän toisenlaista työskentelykulttuuria siihen mukaan, joka ei nyt aina ollut sillä lailla, niin kuin välttämättä muutosvastarinta on yksi sana, jota käytetään tässä tilanteessa, mutta me aika hyvin meillä oli isot suojelijat tässä touhussa. Joo, mutta yksi mikä mahdollistetaan tietenkin oli se, että me tehtiin tosi paljon nopeita päätöksiä ja striimainattiin sitä päätöksentekoa ja pidettiin tavallaan se valta aika pienessä ryhmässä, niin sitten saadaan näitä asioita eteenpäin, saadaan momenttia siihen tekemiseen. Mutta kyllä niin kuin mainittiin tästä niin kuin, että saatiin vapautta, niin se oli uusi tilanne sekä Terolle että mulle ainakin tällaisessa kontekstissa. Et toimiiko ja miksi se toimii? No tietyt jutut, totta kai me voidaan todeta, että tietyt asiat Raymondissa ei ole toiminut. Me ei käydä läpi nyt niitä niin kuin yksityiskohtaisesti, että miksi ne ei toimi tai mitä ei toimi, mutta kaikki ei ole tietenkään toiminut, mutta varmaan 90% asiat on toiminut. Ja yksi sellainen tosi, tai meillä on paljon sellaisia perusteesejä, joiden ympärille me ikään kuin rakennetaan tätä, ja sitten, että meillä on niin kuin kirkas pohjoistähti, että meillä on se suunta selkeä. Mutta sekä Terolle että mulla on sellainen intuitiivinen tahto kommunikoida emotioiden kautta, ja se tarkoittaa sitä, että vaikka se aihe olisi tosi tylsä, tai että siinä olisi tosi paljon faktaa ja dataa, niin yksi on tietenkin se, että yksinkertaistetaan niitä viestejä niin, että ihmiset ymmärtää, mistä on kyse, mutta se ei riitä vielä, vaan on pakko olla aina joku emotionaalinen kärki. Että tavallaan kommunikoidaan aina limbisen järjestelmän kautta, että vaikka olisi kuinka rationaalinen tai teoreettinen aihe, niin me rakennetaan siinä aina niin kuin tällainen emotionaalinen viitekehys. Mä en nyt tiedä, että tämä meidän keynote ei ehkä ole niin emotionaalinen, mutta että siis tavallaan kun me luodaan tällaisia, jos me luodaan tällaisia julkaisukonsepteja, niin kyllä se niin on, että molemmat ajattelee sitä asiaa ihan samalla tavalla. Joo, tuohon mä voisin lisätä ihan semmoisen hauskan. Me saatiin siis ihan alussa jo ensimmäisenä julkaisuvuotena 1000 palautteita meidän lukijoilta, mikä on aika posketon määrä. Ja tämä viittaa myös siihen, että 98% lukijoista oli sitä mieltä, että se parantaa RAY-mielikuvaa ja imagoa.
niin me saatiin tuhansia ja tuhansia palautteita ja keskiarvo oli jossain 4,6 niin kuin asteikolla 1-5 lukijatutkimuksissa. Mä lisäisin tähän yhden hauskan palautteen, joka oli tällä näin, että se meni niin, että nämä Helsingin yliopiston kirjallisuustieteen runoilijapojat voisivat jatkaa kirjoittamista omilla tahoillaan ja valokuvaajat voisivat järjestää kirjastoon näyttelyn. Me ollaan aika ylpeitä siitä palautteesta. Me ollaan mielellään runopoikia ja varmasti meidän kuvaajakin on mielellään runopoikia ja runotyttöjä. Ja jos tutustutte sitten J. Raymondiin tai Raymondiin, jos te ei ole teille tuttu, niin te näette, että kyllä siellä on aika paljon näitä eri tekijöitä, jotka on saanut sellaista kuratoitua tilaa tavallaan Raymondin kautta, joka puuttuu siitä muista medioista, että et kyllä meillä on sellainenkin rooli. Voitaisiin puhua, nyt aika loppuu tässä, mutta voitaisiin tietenkin puhua näistä viestinnän tasoista tosi paljon, että mitä ne tarkoittaa, mutta jätetään nyt ehkä se käsittelemättä. Jos mennään tähän journalismiin, kun siitäkin kysyttiin meiltä, että mitä se tarkoittaa. No totta kai voidaan sanoa, että eihän sitä nyt puhdasta journalistiikkaa ole, koska siinä on kuitenkin maksava taho taustalla, mutta tällainen eettinen imperatiivi ja insitamentti tehdä Raymondia on se, että elämä on peli hyvässä ja pahassa. Et me todetaan, että elämä on peliä ja kaikki jutut sen takia tavallaan liittyy siihen niin kuin pelaamiseen. Et se on semmoinen lähtökohta. Niin, siis tavallaan niin kuin joku totesi mulle, eikö se tuo ole aika kyynistä väittää noin maailmasta. Mä väitän, että se ei ole kyynistä, vaan realismia. Ne on hyviä pelejä ja vähän pahempia pelejä. Ja sitten mennään tähän laatuun, josta me puhuttiin, niin tietenkin se on subjektiivista, mutta meidän pitää vaan luottaa siihen, että meidän laatukäsitys on sellainen, että se taipuu aika monelle. Ja sitten yksi tärkeä juttu Raymondissa on se, että meillä on ihan hypertarkka konsepti tietyssä mielessä, mutta että sitten Nerolle annetaan sen niin kuin ekspressiivisten rajojen sisällä tosi paljon tilaa. Että Neroille tilaa taktisesti, eli me kontrolloidaan, mutta sitten me jätetään siihen kuitenkin siellä, missä se luovuus on oikeasti tärkeää, niin siellä ihmiset saa sitten toteuttaa itseään. Se ei tarkoita sitä, että se rönsyylisi, mutta että se on järkevästi kontrolloitu. Toinen asia, joka lähtee luontaisesti sekä Terolta että multa, on toi underdogin asema, eli me ollaan aina heikomman puolella. Et me ollaan vähän tällaisia, tai et meidän jutut lähtee siitä aina, että heikompia suojellaan ja puolustetaan, tai että me ollaan tavallaan sillä puolella. Eikä sellaista, myöskään sellaista niin kuin stadilaisten jotain kyynisyyttä, vaan Raymondhan on hirveän paljon avoimempi. Et se olisi aika helppo tehdä sellaista niin kuin kyynistä niin kuin stadilaista tai näin, mutta se on kuitenkin paljon avoimempi. Mä ehkä lisäisin siihen Neroihin vielä sen, että tavallaan meidän niin kuin intuitio ja taipumus emotionaalisuuteen on myös meidän tekijöissä. Siis siellä on, mä väitän, että ne on Neroja ja sen takia ne Nerot saa tilaa. Sitten kysyttiin tietenkin meiltä RAO-kriittisyyttä ja me osattiin jotenkin varautua siihen, että näitä tulee, mutta totta kai pölyä on lupa pyyhkiä ja meidän tehtävä on myös vähän niin kuin parantaa tai vahvistaa RAO:n brändiä. Ja tärkeää siinä on itselleen nauraminen. Se on tosi tärkeää, että me ollaan luotu tällaisia kampanjoita esimerkiksi kuin YADDR, RAY ja tämä on ihan selvää, että niin pitää suhtautua siihen asiaan. Toinen tällainen hassu kysymys, joka tuli, että mitä tekisit, jos RAY toimii niin kuin lainvastaisesti. Tai moraalisesti. Niin me tiedetään kyllä, miksi tästä asiasta meidät kysyttiin, mutta että jokainen voi tietenkin sit itse miettiä, että jos teillä on joku media ja sitten teillä on joku yritys sen taustalla, ja jos ne toimisi lainvastaisesti, niin miten siinä toimittaisiin. Eihän meillä ole mitään standardivastausta tuohon tietenkään. No me raportoimme, me oltaisiin tosi harmilla, me oltaisiin silleen, että voi, mutta toi on niin kuin omituinen kysymys tavallaan. Koska niin Raymond ei ole tavallaan niin kuin kriisiviestiä, niin se numero yksi. Joo, vedetään tämä nippuun, tämä ihan loppuun, siis tietenkin nämä kaikki asiat, mutta sitten me laitettiin tällainen kuva tällaisesta japanilaisesta sushi
kokista. Mä en tiedä, oletteko te nähnyt tämän dokumentin. Mä suosittelen kaikille, kattokaa se, koska se saattaa muuttaa teidän elämän. Eli Jiro Dreams of Sushi, joka kertoo, siis se on 1,5 tuntia vissiin se dokkari, se kertoo tästä äijästä, joka on koko elämänsä vaan niin kuin tehnyt niitä samoja susheja siinä maailman parhaassa sushibaarissa. Se on siis Michelin tähden 3 tähteä ja se on niin kuin ihan todistetusti niin kuin maailman paras. Mutta se, millä dedikaatiolla ja intohimolla tämä gubbe tekee niitä ja jaksaa vääntää niitä, niin kyllä se oli mulle semmoinen inspiraatio tässä muutama viikko sitten, kun mä mietin, että mä teen miljoonia asioita ja on sitä ja on tätä, niin pitäisi vaan niin kuin keskittyä vähempään ja tehdä sitä super paljon paremmin. Että niin kuin 10 000 tuntia ei vielä riitä siihen, että sä oot ekspertti, että se pitää olla 100 000 tuntia. Mutta se tekee myös niinku elämän jotenkin helpommaksi, kun ymmärtää, että vähemmän juttuja, mutta paljon laadukkaammin. Ja sitten intohimo ja rakkaus tekemiseen, niin tavallaan kyllä sen vaistoo, jos se liekki puuttuu tekemisestä. Ei se meilläkään aina ole se liekki, kyllä me huomataan se itsekin. Mutta se vaaliminen, se ehkä kannattaa, koska lukija, kuluttaja, ostaja, asiakas vaistoo heti, jos siellä ei ole liekkiä takana. Yes. Eli kiitos. Kiitos.